Moi kaikki, olen Aili ja mä haluan kuvata tätä Erisan herkälle iholle voiteen kasvoille. Minäpä näytän teille. Pienein liikkein otetaan sopiva määrä voidetta. Laitetaan myös leukankiin. Ja tehdään sama juttu toiselle puolelle. Voidetta. Ja sitten otetaan pienei pyörivin liikkein kasvoille. Ja erityisesti nenän päähän. Ne muuten kuivuu. Talvella ne helposti iho kuivuu. Se kenellä on herkkä iho. Sen pituinen se. Toivottavasti te tykkäätte tästä videosta. Jos te tykkäätte, niin pistäkää peukut ylös.